Varmaan te kaikki tiedätte ne kaikki Klinger ja kaikki ne tyypit, jotka näyttää täydellisiltä ihan sama mistä ne tulee. Mutta kuitenkin mä oon yrittänyt olla yksi niistä jotain 2 vuotta, mutta no en ole vieläkään sellainen. Mutta tässä videossa te näette matkaa siitä, kun mä yritän tulla sellaiseksi ihmiseksi. Ja no, tänne kanavaan tuo paljon videoita, joten nauttikaa! Nyt on siis aamu. Mä oon nyt vaan ottanut mun koneen tähän. Ja mä oon niitä näin kuplavettä. Ja joo. Mä en tiedä, pitäisikö mun tehdä joku juhlajuttu tänään. Varmaan. Mut anyway. Mennään nyt suoraan tämän videon pariin. Ja mä samaan ehkä siivon huoneen. Pitäis varmaan tänään vaihtaa mun lakanat. Mä nopeasti petän mun sängyn. Mun vanha puhelin. No nyt on valmis. Meikki on nyt valmis. Mä en nyt tiedä mitä mä teen. Mä ainakin katon vielä tätä videoa. Mä katon vielä tätä 6 minuuttia. Tätä mun videoa. Sitten mä menen varmaan vaihtaa mun vaatteet. Sitten mä menen meidän koiran kanssa lenkille. Mä näytän vielä keräjättöltä, kun mä oon täällä kaikki nää. Toivottavasti ne lähtee, kun mä menen ulos. Mä harjan tässä samalla mun hiukset. Mä niinku teen mun hiukset samalla. Mun hiukset on nyt valmiit ja tää video kestää vielä 2 minuuttia. Okei, joo. Nyt tällä hetkellä mulla on niinku tällaiset vaatteet. Mä en halua näyttää mun jalkoja. Mutta joo, mulla on niinku karvappari. Mä vaihdan nyt mun asun johonkin kivempaan.
No niin, nyt on vaihtaa asu. No miten luulit, että tuli vielä? Nyt mä oon valmis. Mä kyllä etin jonkun hupparin tähän päälle. Niin katsotaan. Tää niinku sopis. Laitan tän. Voin alkaa pelaa hetken. Sitten mä menen ulos leikille. Sen jälkeen kun mä oon syönyt ja pelannut, niin mä nyt näytän itse kaikkea. Mä otin mun houstu huonosti. Niin ekaksi mä otin leipää. Mun on pakko katkaista se tolleen. Eikä kuule katkenut. Ja sitten mä otin pikapuuroa. Niin kidasin nyt kun autoteisua. Ja sitten mä otin tereilillä. Joka on vielä kuumaa. Ja sitten mä luon tän loppuun. Mutta joo. Mä alan nyt pelaan. Mä oon pitänyt vähän rollenkaan näitä esteitä. Ei se muuta laukka. Voi ei kun rollen, sä juosit toi päällä, se on nyt vetäkin kappaleella. Nyt mennään pois täältä pellolta. Apua. Mulla ei nyt mitään muuta tekemistä, niin mä aion nyt vähän editoida tätä videoa. Ja joo. Mä oon nyt siinä aikaa, kun mä en oo kuvannut. Mä oon tehnyt mun timanttityötä. Sitten kun mä editoin, niin meni vähän hermot. Mä sain loppuun asti editoitua. Siis mä oon kattonut sen yhden tytön videoita, tai sen tyypin, jota mä oon näyttänyt pari kertaa. Ja nyt mä pelaan Murder Mystery. Ja joo, lopetin taas pariksi tunniksi kuvaamisen. Mä lopetin vahingossa 3 tunniksi. Et kello on nyt 3 ja mä lopetin 12. Pelaan joku pari tuntia. Niin muuten mä söin äsken. Nyt on ollut pari tuntia koneella. Ja mä puhuin mun kaverin kanssa puhelua. Sitten yksi naapuri tuli meille. Ja joo, nyt mä menen hakee itselleni leipää. Tai mä en teki itse leipää ja jotain juotavaa. Niin mä tuon ja syön leipää. Joo. Siis sitten mä laitettiin hunajaa muffinien päälle. Katsotaan toimiiko.
iltapäivältä valmis. Ja joo, mä suunnittelin mulle eilisen asua. Tarkoititko huomisen asua? Ja mä mietin, että jos mä laittaisin itselleni mun valkoisen sateen kauluspaita, ei se oo kauluspaita, siinä on se tää kaulajuttu. No se ihme, onko se kauluspaita? No kuitenkin, niin se paita ja sitten mun trumpettifarkut. Se voisi ehkä olla kiva asu. Äsken olin pesemässä mun hampaat. Nyt mä oon valmis mennä nukkuun, kun mä oon nähnyt kaikki läksyt. Joten joo, mä alan nyt nukkuu varmaan. Mä oon nyt alkamassa nukkuun. Mä laitoin tohon videon pyöriin. Mä voin katsoa sitä, se on taas se sama tyyppi. Joo, tähän taisi loppu nyt tää mun My Day. Joo, kiitos kun katoitte. Muistakaa katsoa lisää, kun tulee lisää videoita. Ja joo, love you all. Bye!